Milan Jaff. Päätettiin karkottaa Suomesta tässä nyt jokunen päivä sitten. Hän sitten päätti, että hän valittaa tästä asiasta ja hänet siirrettiin Joutsenoon tämmöiseen säilöntäkeskukseen. Ja sitten tiistai-iltana hän ilmoitti, että hän peruu kyllä nyt tämän valituksen. Että hän haluaa mahdollisimman nopeasti täältä takaisin Irakiin. Kaveri soitti eilen ja sanoi, että mä tajun kyllä niinku ihan täysin sitä. Tämä on frendi, niin hän on siis syntynyt Joutsenossa ja joutui elämään niinku 16 vuotta siellä elämästä ensimmäiset vuodet. Ja mä kyllä tajun myös tätä mun kaveria, että ei se nyt niinku ehkä hirveän semmonen otollinen kasvuympäristö ole, jos niinku paikkakunnan tunnetuimmat ihmiset on Päivi Räsänen ja Jani Mäkelä.